Tervetuloa messiin. Tänään mennään paikkaan, mihin yksikään juoksija ei vapaaehtoisesti haluaisi mennä, eli fysioterapeutin pakeille. No onneksi tilanne ei ole ihan niin paha kuin mitä voisi luulla, vaan tänään ollaan tutkimusmatkalla etsimässä, että mistä nämä ongelmat johtuu, mitä mulla on ollut. Eli tuolla Winter Downsissa näittekin siinä videolla, että olen pitänyt tämmöisiä varpaan suojia noissa isovarpaissa, ja etenkin tuossa oikeassa jalassa mulla on ollut semmoinen ongelma, että kun pitkään juoksee, niin siihen varpaan sivuun tulee rakko, ja sitten jossain kohtaa se tietysti alkaa olla kivuliasta, ja sitten homma kysyy vähän retkeilyhermoja. Tänään olisi plääni, että täällä on todella hienot vehkeet ja asiantuntevat ihmiset, ja nämä supersankarit Iina ja Kalle antoi vielä luvan, että mä saan videoida tämän homman, ja ehkä kuulette vähän heidän ääntäkin tässä videolla, niin näette, miten tämmöinen tutkimus suoritetaan, mitä tuloksia siitä mulle saadaan, ja miten se tulee vaikuttaa harjoitteluun. Ei muuta kuin nyt juoksupöksyt jalkaa ja hypätään tuohon matolle ja aletaan tutkia. Tervetuloa messiin. Jos siellä jotain pitää sitä katsomaan, niin tuolta se näyttää niinku sivusta. Ja katsotaan toi, että miltä se näyttää tuolta tokat. Eli tässä justi erityisesti sitä, että se lantiossa tapahtuu myötäliikettä, mutta sitten myös, että se sivuttaissuuntainen stabiliteetti on kunnossa, että siellä ei sellaista, mutta nyt sulla on niin reipas tahti ja sellainen eteen työntävä, niin ei kauhean herkästi edes niinku. Katsotaan sitten toi, eli tää on nyt se raportti, minkä sä saat. Mä laitan sulle sähköpostilla nämä kaikki. Joo. Ja tuossa ylhäällä mä käyn tän silleen läpi. Mä katson täältä ne kohdat, mitä mä yleensä niin kun itekin syynään näistä. Joo. Mutta sitten mä myös sanon niitä silleen, että sit sun on helppo niin kun myös itsekin katsoa niitä läpi ja käydä niin kun sitä dataa vielä tarkemmin läpi. Silleen. Eli toi on niin kun se keskiverrosti se sun paineen jakautuminen siellä jalkaterällä. Tuossa on nyt pilkottu ylipäätänsä se niin kuin askel eri vaiheisiin. Ja vasen on punainen ja vihreä on oikea. Eli sulla on aika vakaan näköinen tuo askel, koska se eläminen on niin kuin tollaista noin pientä. Sensor of pressure on toi termi, niin se piirtää sen tähän niin kuin tämmöiseksi kahdeksikoksi. Eli näkyy silleen, että pikkasen enemmän sul niin kuin vasemmalta jalalta käy tuolla ulkosyrjällä kuin sitten oikealla. Et siinä on vähän enemmän mutkaa. On siellä oikeallakin sama trendi, mutta niin kuin hieman voimakkaampi on tuolla puolella. Mutta tosi nätisti on se painopiste, toi on se niin kuin keskiarvollisesti, niin se jää siihen nätisti keskelle. Eli ei ole sellaista, että sulla olisi niin kuin selkeästi enemmän toista jalkaa kuormittaisit kuin toista. Millä nopeudella haluat ekan juoksun? Pitäisikö jotain 11 kilsaa tunnissa? Tää on nyt 0 tunnissa. Joo. Lähdetään ihan rauhassa silleen, että sanot sitten siinä vaiheessa, kun on sun mielestä ok vauhti. Eli kävelyllä siellä. Olevan päivä. Niin. Miltä tuntuu? Siellä on ihan ok. Joo. Vähän hitaammin toi maisema muuttuu kuin mitä tuossa luonnossa mennessä. Testijärjestely me sovittiin sillä lailla, että alkuun tehtiin sukkasiltaan kävellen tämmöinen vertailukohta. Sitten juoksin normaalin kierräkeillä 11 kilsaa tunnissa, mikä on mulle semmoinen mukava PK-vauhti. Vaihoin samaan vauhtiin, mutta Altran Mont Blanc Carbon-kengät, mitkä on mulla kisakenkinä ollut kaikilla pidemmillä matkoilla. Sen jälkeen juoksi Altralla ylämäkeen, semmoista loivaa ylämäkeä hölkkäilin, ja sitten viimeinen veto oli Altralla reippaasti 14 kilsaa tunnissa. Mattotestien jälkeen oli ihan perinteisten tutkimusten aika. Miten varpaille nousu? Ja nouse uudestaan. Laskeudu. Ota jalat vähän lähemmäs toisiaan. Ja nouse uudestaan.
terän liikettä. Tää on niinku täältä jäämostaan. Mä lähtisin kehittää sulta oikealta puolelta lonkan sisäkiertoa. Niinku pikkasen sitä niinku omatoimista liikettä sinne, koska se oli vähän jäykempi kuin vasen. Kultainen keskitie on niinku se, että sit on niinku suht saman verran. Joo. Mutta sulla se niinku on se sisäkierto on selkeästi jäykempi ja sitten ulkokiertoa oli enemmän. Viimeisimpien lihasten aktivaatioon, niin sitä voisi katsoa, että se on niinku kaikki varmasti hereillä. Niin otetaan silleen, että sä saat ottaa kantapäät yhteen. Joo. Ja sitten koetat pitää ne yhdessä samalla, kun sä nouset sinne ylös. Testataan, mikä niinku siellä on se voimantuotto. Tästä tulee mielenkiintoinen video. Tää sai huonon käänteen. Eli niinku täällä. Joo, se on pitäisi tulla. Ja tää on paljon vuotta tää. Joo. Oikein. Ja sitten täällä olisi olla löysempi vielä, että Joo. saisi niin mahdollisimman pitää se liikkeen. Tavarat, niin sä voisit ottaa silleen, että tulee niinku sitä kiertoi. Joo. Eli Joo, toi on se vaikea liike. se, että sä saisit tähän niinku symmetristä tuntuu, että molemmat tuntuu niinku Joo. samalta. Siis tästä sä käännyt ikeröisesti, mutta mä en. Joo, mutta siis Siis mulla kiristää joo. todella paljon. Joo. Joo, että sä niinku saisit tavallaan, että sulla pysyisi molemmat kankut maassa. Joo, ei lähelläkään. Ei ole muuta Ei varmasti, siis sulla oli sen verran vähän sit sisäkiertoa lonkassa. Ota jalat ylös, molemmat kankut maahan, lähde viemään niitä sinne ja Joo, pidä tästä. molemmat kankut maassa. Joo. Nyt meinaa jo irrota. Mutta onko se siihen tavallaan tästä? Sä voit tässä pumppailla vähän sitä Joo. keskityt siihen, että molemmat kankut pysyy maassa. Joo. Ja sitten sä voit pumppailla sitä sinne sisäkiertoon. Toinen saa laskeutua ulkokiertoon sen, mitä laskeutuu. Joo. Joo. No joo, siitä kiusallisesta tilanteesta onkin hyvä siirtyä studion puolelle ja kattelee noita datoja, mitä saatiin kerättyä. Mä pidän tuossa vasemmassa laidassa ton Altra 11 kilometriä tunnissa 0%, eli tasaiseen kulmaan, niin näette noissa vertailuissa, miten tämä homma kehittyy. Ja tässä huomaa hyvin jo eron tuon Altra ja normaalin ja tuon paljaajalan välillä, miten paljon eroa on tuossa paineen jakautumisessa. Mä en ole mikään kanta-astuja noin muutenkaan, mutta toi hiilikuitulevy kyllä todella korostaa tuota paineen jakautumista, ja jos vertaa tuohon normaaliin, niin siinä on todella kova hotspotti tuossa keskimmäisen varpaalla, ja ehkä ei tunnu, että se askel hirveän hyvin kiertäisi tuolta isovarpaan puolelta. Mä en ole normaalin kengillä mielellään juossut yli 50 kilometrin matkoja johtuen just siitä, että se alkaa tuossa päkiän alla keskimmäisen varpaan alla sattuun pikkuhiljaa, tai ei ehkä sattuu, mutta tuntuu semmoinen paineen tunne ennen pitkää, niin mä sen takia käytän noita vaan lyhyillä lenkeillä. Ja toi prosenttiyksikköhän tässä oli niin, että se on prosenttia kehonpainosta, eli nähdään, että kävellessä se on vähän isompi kuin oma massa, mutta jo perushölkkävauhdissa niin tuonne päkiälle menee tupla kehonpaino. Eli tosiaan ei ole ihme, että jollakin voi tulla vaikka sääret kipeäksi vastassa. No sitten Altra vastaa Altra, eli reippaampi vauhti ja ylämäkihölkkä. Ja kaikissa näissä vedoissa mulla kadenssi oli suunnilleen 173-175 paikkeilla. Ei suurta muutosta tapahtunut siinä. Ja tuossa paineen jakaumassa näkee kyllä muutoksen, että kun juostaan vähän kovempaa, niin se vähän enemmän keskittyy. Mutta toisaalta nuo prosenttierot on yllättävänkin pienet. Ja ehkä eniten yllätti itseä toi, että ylämäkeen noin paljon kuitenkin se paino jakautuu vielä taaemmas tuossa jalalla. Toi on ehkä mun nilkalle semmoinen maksimikulma, missä mä vielä pystyn kantapäätä laittamaan tonttiin, että 10% mulle jää jo sit kantapää ilmaa. Näissä perhoskuvioissa näkyy hyvin ero kävely ja juoksun välillä. Kävelyssä ensin kantapää osuu maahan, askel kiertää ulkosyrjän kautta tonne päkiälle, mistä tehdään toinen voimapiikki eli ponnistus eteenpäin. Juoksussa, kun jalka osuu maahan, niin se paino menee vähän taaksepäin, mulla kenkä tulee vähän ulkosyrjällä alas ensin, siitä jalka kääntyy pronaation painekuviossa, mennään sisäänpäin ja sen jälkeen paine siirtyy kohti tuota kengän kärkeä, mistä tehdään toe off.
Tässä suhteessa tulokset oli yllättävän samanlaisia kaikissa vedoissa. Mä oon juossut noilla molemmilla kenkäpareilla jo yli 700 kilsaa kummallakin, että ehkä noi hiilikuitulevyt ei enää tuonut sitä semmoista hyötyä, mikä niillä olisi silloin uutena ollut. Siinä raportissa on tosi paljon numeroarvoja, mutta mä käyn tässä vaan pari tärkeintä asiaa läpi, en pitkästytä teitä niillä. Tässä on se mysteerin avain, minkä Iina löysi. Oikea jalka on säännönmukaisesti koko aika ulkokierrossa ja vasen on paljon enemmän suorassa. Samoin näkyy, että oikealla ja vasemmalla askeleen pituus on vähän eri, vaikkakin siinä näyttää, että vauhti korjaisi virheet. Näin treenit jatkuu kohti Kiantia ja tässä on muutama viikko aikaa ennen kuin ollaan seuraavan kerran viivalla. Ja tässähän ei vielä pääse noita voimaharjoitteita aloittaa, mitä toi Iina mulle antoi, mutta liikkuvuushommat totta kai. Ja Iinahan siitä sanoikin, että voimaharjoittelusta olisi juoksijalle hyötyä ja sen lauseenhan mä tietysti leikkasin tuosta pois, koska siitähän me ei puhuta. Jos oma juoksutekniikka mietityttää, niin on tosi hienot välineet tuolla ja pätevää palvelua, niin menkää sinne, olkaa suoraan yhteydessä ja hoitakaa hommat kuntoon, ettei ala ongelmat kasaantuu. Eli iso kiitos Iinalle ja Kallelle ja kiitos kun olit mukana, pääsit näkemään sinne suljettujen ovien taakkeen ja me nähdään seuraavissa seikkailuissa. Morjens!